Tervetuloa tähän Lähienergialiiton järjestämään kuntavaalitilaisuuteen, jos on tarkoitus keskustella hajautetusta puhtaan energian tuotannosta. Ja tämän päivän ohjelma on hyvin yksinkertainen, eli aluksi me kuullaan yksi alustus siitä, että mitä Turun kaupunki on tehnyt tällä alueella ja mitä tulee tekemään, ja sen jälkeen meillä on paneelikeskustelu, jossa on paikalla kaikkien turkulaisten puolueiden edustajat. Tuo Pia Elo SDP:stä, ikävä kyllä tuossa 15 minuuttia ennen tätä tilaisuutta ne joutui peromaan, kun hänellä on ääni lähtenyt. Kuulemma ei pysy, ääntä ei lähde ja ei käynyt niin nopeasti samaa ketään tilalle. Ja meidän idea on se, että me käsitellään 4 eri aihetta. Ja riippuen siitä, että miten se keskustelu sujuu, niin yleisöllä on mahdollisuutta kysellä siinä vaiheessa, tai sitten, jos tämä keskustelu tulee varsin innokkaaksi, niin sitten sen jälkeen, niin tuolla lopussa meillä on varattu aikaa yleisökysymyksiin. Että ei sen kummoisempaa, että me aloitetaan nyt tähän, ja ensimmäiseksi pyydetään tänne Turun kaupunginedustajalle Risto. Eli mun nimi on Risto Veivo, toimin Turun kaupungin konsernihallinnossa kehittämispäällikkönä vastuualueena ilmasto- ja ympäristöpolitiikan ohjaus ja myös osallistun energiapolitiikan valmisteluun ja kaupunkikehitykseen vähän sitten muutenkin. Alustuskysymys ja sitten keskustelukysymys poliitikkopaneelin, että mitä Turussa on tehty ja mitä pitäisi seuraavaksi tehdä. Vastaan ainakin siihen ensimmäiseen kysymykseen, että mitä on tehty ja millaisia tavoitteita on asetettu. Ja iso osa siitä vastauksesta sitten, että ehkä ei siitä, että mitä pitäisi tehdä seuraavaksi, mutta mitä seuraavaksi tehdään, niin varmaan jää sitten poliitikkopaneeliin ja myös tuleville päätöksentekijöille päätettäväksi. Meillä on Turussa kohtuullisen vahva mielenkiinto valtuutetuilla ja kuntalaisilla ilmastonmuutoksen hillintää kohtaan ja myös energiapolitiikan uudistamista kohtaan. Et siinä mielessä uskon, että kaupunki on kaupungilla on hyvä valmius vastata näihin haasteisiin ja toteuttaa myös käytännön toimenpiteitä. Ja kiitos Lähienergialiitolle omasta puolestani, että olette tuonut tämän tilaisuuden Turkuun ja että edistätte tätä asiaa muutenkin vahvasti. Tyhjältä pöydältä uusi kaupunginvaltuusto ei Turussa kuitenkaan joudu tätä ilmastopolitiikan valmistelua ja päätöksentekoa ja linjaamista aloittamaan, vaan nyt istuva valtuusto päätti 2014 kesäkuussa hyväksyessään kaupungin strategian, että Turku pyrkii olemaan hiilineutraali kaupunki vuoteen 2040 mennessä. Ja tässä Turun päästöseurannassa ja laskennassa ilmastopolitiikassa kohteena on koko kaupunkialue ja sen kulutusperustaisesti lasketut päästöt. Eli tässä ei ole kysymys kaupungin oman toiminnan päästöistä pelkästään, vaan Turun kaupungin alueen kaikista päästöistä. Ja tämä on kohtuullisen kova tavoite, mutta ilmastopolitiikka on Suomessa ja maailmassakin edennyt aika nopeasti. Ja sellaiset tavoitteet, mitä 5 vuotta tai 10 vuotta sitten pidettiin kovina, niin alkaa olla aika arkipäivää ja tietysti on hyvä niin, mutta kysymys jää, että onko nekään tavoitteet sitten riittäviä ja miten saadaan esimerkiksi Pariisin sopimus sillä tavalla toimeenpantua käytännössä, että aidosti pystytään lämpenemistä hillitsemään. Turun kaupunginvaltuusto on määritellyt sillä tavalla, että tehdään kunnianhimoisia toimenpiteitä, joilla tähän tavoitteeseen päästään. Ja energian koskien kirjauksena strategiassa on energiatehokas ja resurssiviisas toimintatapa, uusiutuvan energian osuuden kasvattaminen, älykkään energiajärjestelmän luominen. Täytyy ottaa sitten huomioon, että meidän kaupungistrategia on sisällöltään aika yleisluontoinen. Että jos tämä tuntuu yleisluontoiselta tämä linjaus, niin tämä on sitä, mutta tämä on kuitenkin aika merkittävä siinä strategiassa, että se on mukana. Tällä 2040 hiilineutraali kaupunkialue tavoitteella
vielä 2015 keväällä, kun globaalisti vertailtiin näitä kaupunkien tavoitteita, niin oltiin niistä kaupungeista, jotka on tavoitteensa YK-Natska-järjestelmän kanssa yhteensopiviin raportointijärjestelmiin raportoineet, niin oltiin jaetulla kuudennella sijalla, mutta onneksi näitä kaupunkeja, joilla on hyvät tavoitteet, niin tulee nopeasti lisää, ja Suomessakin esimerkiksi Vaasan tavoite on jo 2035, ja Lahdella on sama kuin Turulla. Nollasta tämä työ ei Turussa ala. Kasvihuonekaasupäästöjä on 2000-luvun jälkimmäisellä puoliskolla jo saatu merkittävästi vähennettyä. Suurin yksittäinen toimenpide, millä niitä on vähennetty, on ollut uusiutuvan energian osuuden lisääminen, ja sen lisääminen nimenomaan yhdistetty sähkö- ja lämmöntuotannossa. Kaukolämpöverkon kattavuus Turun kaupungin alueella on noin 90% kotitalouksista, ja näin ollen se on ollut yksi semmoinen keskeinen niin kuin vipu, jota on voitu vääntää ja instrumentti, jota on voitu käyttää. Mutta ei se pelkästään sieltä tule, vaan myös muista päästösektoreista on saatu vähenemään aikaiseksi. Energian osalta saatiin luotua synnytystuskien jälkeen seudullinen energiaratkaisu, joka on edesauttanut investointeja uusiutuvaan ja uusiutuvan kapasiteetin laajentamista. Samanaikaisesti tämän keskitetyn tuotannon niin kuin tavallaan kuntoon laittamisen ja uusiutuvaan siirtymisen kanssa samanaikaisesti on myös tiedostettu se, että tulevaisuus on hajautuva energiantuotanto ja se on uusiutuva energiantuotanto, varastointia ja käyttöä kaikissa ympäristöissä, missä se on mahdollista. Ja on ryhdytty myös varautumaan siihen, että keskitetyn järjestelmän rinnalla ja ehkä aika pitkälle osanakin tulee kehittyä hajautettu tuotanto ja on ryhdytty avaamaan tätä kaukolämpöjärjestelmää kaksisuuntaisuudelle ja tuotannolle lähellä niitä lämmönkäyttöpaikkoja asuinalueilla kaupungin osissa. Ja tässä on pilottiprojekti, jota on tehty Skanssiin Turku Energian toimesta, ja kaupunki on tietysti vahvasti ollut siinä mukana. Tätä on useampi vuosi valmisteltu, Tekes on ollut rahoittajana, ja mä sanon siitä kohta vähän lisää. Yhdyskuntarakenteen kehityksessä on siinä mielessä onnistuttu, että 80-luvulta jatkunut hajaantuva yhdyskuntarakenteen kehitystrendi on 2000-luvun puolivälin jälkeen vuodesta 2008-2009 eteenpäin onnistuttu kääntämään tiivistyväksi kehitykseksi, ja siihen vaikuttaa tietysti asumispreferenssien trendi ja tämän tyyppiset asiat, mutta siihen on vaikuttanut myös se, että Turun kaupunki yhdessä seudun muiden kuntien ja valtion kanssa on ollut asiassa aktiivinen ja on tehty seudullinen maankäytön strategia ja maankäytön asumisen ja liikenteen sopimus näiden kuntien, kaupunkiseudun kuntien ja valtion välillä, ja sillä on ohjattu tätä maankäytön kehitystä. Ja sopimuskaudella 2009-2015, meniköhän vuodet? No, edellisellä sopimuskaudella joka tapauksessa päästiin siihen, että noin 80% uudesta kaavoituksesta kohdistui niin sanotulle ydinkaupunkialueelle. Eli tämä hajautuva trendi on saatu käännettyä ja tätä jatketaan. Seudullisesti on tietysti satsattu myös joukkoliikenteeseen. On saatu seudullinen joukkoliikenne järjestelmä aikaiseksi, yhtenäinen lippujärjestelmä, yhtenäinen lipun hinta, yhtenäinen hyvin palveleva reitistö. Ja sitten on myös satsattu tietysti koko ajan vähäpäästöisempään bussikalustoon, mutta teknologista muutosta edustaa nyt se, että ensimmäinen bussilinja on saatu sähköistettyä ja sitä kehitystä jatketaan. Ja sen lisäksi käydään keskustelua biopolttoaineiden käytöstä, päästöjen vähentämistä edelleen. Myös sähköiseen liikenteeseen on satsattu laajemminkin. Tietysti näillä on myös yritys- ja elinkeinoulottuvuuksia. Mä en mene nyt niihin tässä tarkemmin, koska mä varmaan jo ylitänkin kohta tätä aikaa. Paljon on tehty myös yhteistyötä ja kumppanuuksia erilaisten toimijoiden kanssa. Pyritään niin kuin yhteiskehittämään kaupunkia. Ja hyvin mielellään myös lähienergian kehittäjien kanssa voitaisiin tämän tyyppisiä pilotteja ja erilaisia asioita yhdessä tehdä. Tässä on Turun päästöt vuodelta 2014. Niin kuin kuvasta näkyy, niin se kaukolämpö on se suurin yksittäinen, ja
ahaa, siellä on vähän pudonnut prosentteja pois, mutta tuosta nyt näkyy noin osuudet. Liikenne on noin 20% ja energia kokonaisuutena on 2/3 luokkaa. Eli on selvää, että kaikki energian kohdistuvat toimenpiteet on aivan alan asioita, että päästään eteenpäin. Tuosta kaukolämmön osuudesta ensi vuonna odotetaan putoavan jopa noin puolet pois siitä, mitä se on tällä hetkellä. Ehkä ihan niin paljon aluksi, mutta vähenemään mennään. Tässä on päästökehitys, kiinteät pylvät, kokonaispäästöt, asteikko vasemmalla ja sitten tuo viiva, asukaskohtaiset päästöt, asteikko oikealla. Tässä taulukossa 2015 luvut on vielä ennakkotietoja. Nyt ne on saatu se lopullinen tieto ja ne on jonkun verran alemmat kuin mitä ne tässä on. Et joka tapauksessa oikeaan suuntaan ollaan menossa ja kohtuullista vauhtia. Ja sitä täytyy jatkaa. Tässä on sitten meidän ilmastopolitiikan toimintalinjat, joita on valmisteltu ja näitä on käsitelty kaupunginhallituksen iltakoulussa 15. elokuuta viime vuonna. Mutta näitä ei ole kokonaisuutena tällaisena pakettina vielä hyväksytty. Nämä ei ole siis ollut kaupunginhallituksen päätöskäsittelyssä eikä kaupunginvaltuustossa. Ja tämä on tietysti iso asia. Tämä on oikeastaan 2020-luvun niin kuin ilmastopolitiikka. Vuoden 2020 ilmastotavoitteet, jotka edelleen valtuusto asetti, oli vähintään 20% vähenemä kokonaispäästöissä ja vähintään 30% vähenemä asukaskohtaisissa päästöissä vuoden 90 tason verrattuna. Ja ne me oikeastaan on jo saavutettu, mutta nyt on kysymys sitten siitä, että kuinka paljon päästöjä voidaan alentaa 2025 mennessä, kuinka paljon 2030. Olisiko esimerkiksi mahdollista, että Turku olisi hiilineutraali kaupunkialue jo vuonna 2030 ja mitä se vaatisi ja minkälaista energiajärjestelmän murrosta, millaista liikkumisen murrosta, millaista niin kuin kuluttamisen, elämäntavan, liikkumistottumusten ja energiankäytön tottumusten murrosta ja millaisia niin kuin uusia ratkaisuja mahdollisuuksia tähän on ja voitaisiko niitä ratkaisuja innovoida tällä alueella, voisiko ne olla suomalaisia, missä määrin, mitä kaikkea hyvää voitaisiin saada aikaiseksi. Ja se on se seuraavan valtuuston iso asia. Ja mä toivon, että paneelistakin niin kun viette viestiä eteenpäin ja laitatte asioita pohdintaan. Ja on tosi kiinnostava kuulla, mitä ajattelette näistä. Tietysti yksi kehitystrendi, joka meitä kovasti auttaa, mutta hitaasti, on energiatehokkuuden parantaminen. Et kun puhutaan rakennetusta ympäristöstä, niin se on se niin kuin vahva edellytyksiä oleva tekijä, mutta se on sitten yksinään tietysti se ei ole riittävä ja vaikka siihen aika paljon meilläkin panostetaan, niin se on kuitenkin vähän hidas tapa, mutta välttämätön tapa mennä eteenpäin. Voisiko meidän energiajärjestelmällä olla hiilineutraali jo 2029, jolloin Turku täyttää 800 vuotta? Kuinka nopeasti joukkoliikenne voi olla hiilineutraali? Kuinka nopeasti liikenteen ja liikkumisen päästöt pienenee, saadaanko samalla terveysvaikutusta esimerkiksi siitä, että vähän enemmän kävellään, vähän enemmän liikutaan lihasvoimalla. Kuinka tämä kaupunki kehittyy? Turun yleiskaava on jo tämmöinen aika tiivistävä ja ihmisillä tuntuu olevan halu sellaiseen kaupunkimaiseen elämäntapaan ja asumiseen ja hakeudutaan niin kuin aika kaupunkimaisiin asuinpaikkoihin. Samalla hyvä viherverkko on erityisen tärkeä ja siihen liittyvät ekosysteemipalvelut on tärkeitä. Ja jos ajatellaan sitten ilmastonmuutokseen sopeutumista, niin sekin, että meillä on hiilinieluja, meillä on hulevesikäsittely integroitu siihen rakennettuun ympäristöön ja viherympäristöön. Nämä ovat hyvin tärkeitä asioita jo nyt ja erityisesti pidemmällä tähtäimellä. Millä tavalla Turku kasvaa kestävästi Turun talous? Meriteollisuus on täällä iso vahva ala. Meriteollisuus on viimeisen 5-10 vuoden aikana Turun alueella hyvin vahvasti panostanut puhtaisiin ratkaisuihin. Paitsi että alukset kulkee aikaisempaa matalapäästöisemmällä polttoaineella LNG:llä pääsääntöisesti, niin varsinkin saksalaisvaikutus on tässä telakkatoiminnassa ollut se, että aluksilla on kokonaisvaltainen ympäristöhallintajärjestelmä ja sillä tuotantoprosessilla on myös sitä hiilijalanjälkeä, katsotaan siellä pitkin tuotantoketjua. Ja toki me pyritään kaupungin oma organisaatio saamaan toimimaan kestävästi, toteutetaan kestäviä hankintoja, hankitaan yhteiskäyttö sähköautoja, työasiointia varten, yhteiskäyttö polkupyöriä, erilaisia asioita viedään siihen suuntaan.
Energiapuolella on aika laaja paletti näitä uusiutuvan energian investointeja, sekä keskitettyä että hajautettua, sekä lämpöä, kylmää että sähköä. Yhteensä 300 miljoonaa on energiainvestoinnit tällä alueella vuosina 2014-2018. Niiden seurauksena periaatteessa meillä on tekninen valmius siirtyä kokonaan uusiutuvaan, mutta tulee kysymys biopolttoaineen kestävästä saatavuudesta ja siitä, kuinka nopeasti tämä järjestelmä voi niinku uudistua muutenkin kuin voi niinku rakenteellisesti ja toiminnallisesti uudistua. Siitä varmaan tulee lisää. Skansin alueelle tehdään tätä matalalämpöistä kaksisuuntaista kaukolämpöverkkoa, joka mahdollistaa lämmön tuottamisen sillä alueella verkkoon paljon edullisemmin, paljon paremmin kuin jos se olisi tuo normaali kiertolämpötila 120 siellä. Että tuossa se on sitten alempana. Ja tähän tullaan rakentaja-alueen niin kuin kehittäjiä sitomaan, ne on sidottu ja tehdään eteenpäin tätä. Sinne tulee mahdollisuuksia. No sitten on tämä keskitetty uusiutuva ratkaisu, joka on aika työllistävä tällä alueella verrattuna fossiilisten ratkaisuihin, niin huomattavasti isompi työllisyysvaikutus, talousvaikutus täällä. Sitten on pellettiä, huippuja varavoimatuotannossa, on lämmön talteenottoa täyteen kapasiteettiin tehtynä meidän seudullisessa jäteveden puhdistamossa vastaan noin 7000 pientalon vuosittaista lämmön tarvetta. On aika iso setti energiatehokkuus- ja lämmön talteenottoinvestointeja, mikä on tehty kaupungin tiloissa. Tuossa on esimerkkinä Impivaaran jäähalli, jossa tuon jäähdytysprosessin lämpö otetaan talteen ja käytetään pukuhuoneiden, kahvilan, sosiaalitilojen ja viereisen jalkapallohallin lämmitykseen. Esimerkiksi Varissuon jäähallissa samantyyppiset ratkaisut, yhteensä parikin teskokohdetta, ja nyt on tehty uusi energiatehokkuussuunnitelma ja sopimus, jota meidän kiinteistötoimijana sitten toteuttaa. Turku Energia on satsannut aurinkopaneeleihin, vie niitä parhaille paikoille, mitä Turusta löytyy, siis sinne, missä aurinko on parhaiten saatavilla. Myös alkaa näkyä näitä yksityisiä aurinkoenergian investointeja. Saisi näkyä kyllä enemmän. Ja aurinkoenergian potentiaali on tässä osassa Suomea samaa luokkaa kuin Pohjois-Saksassa. Se on tietysti eri asia, että saadaanko me sitä aurinkoenergiaa silloin, kun sitä eniten tarvittaisi, mutta myös näitä varastointiratkaisuja kehitetään koko ajan ja niitäkin voidaan täällä ottaa kuvaan mukaan. Kestävä liikkumista me kehitetään isossa EU-hankkeessa nyt yhdessä Tukholman, Madridin, Münchenin ja Rusen kanssa. Sen lisäksi ja päälle tavallaan, mitä me joukkoliikenteen kanssa muutenkin on jo tehty ja yhdistettynä siihen. Kiitos.